Tämänkertainen tutkimus tutuksi vie meidät matkalle kohti ekohyvinvointivaltiota. Elokuussa 2023 julkaistussa artikkelissa me tarkasteltiin suomalaisen hyvinvointivaltion uudenlaisia ekososiaalisia käytäntöjä, eli sellaisia prosesseja, joilla on pyritty vähentämään ympäristövaikutuksia ja samalla huolehdittu siitä, että sosiaaliset tavoitteet saavutetaan. Me keskityttiin käytäntöihin, jotka on ollut tutkitustikin jo vaikuttavia. Niitä oli kestävien julkisten hankintojen edistäminen ja siinä erityisesti Keino-osaamiskeskus, hiilineutraalien kultien verkosto, kestävien elämäntapojen kiihdyttämöt, eli kokeilut, joihin kotitaloudet osallistuivat eri kunnissa, ja hiilijalanjälkilaskurit teknologiana, jolla voidaan vähentää päästöjä ja auttaa kulutusvalintojen ohjaamisessa. Me selvitettiin haastatteluaineistojen avulla, millä tavoin nämä eri aloitteet on lisännyt murroskyvykkyyttä Suomessa. Tuloksena me esitellään 5 keskeistä tekijää. Ensinnäkin aloitteet on onnistuneita, koska ne vahvistaa sosiaalisia verkostoja, joissa eri ihmiset tulee yhteen, voi vaihtaa ajatuksia ja kokea yhteenkuuluvuutta. Lisäksi ne lisää toimijoiden tietoa, koska ne tukee uuden oppimista ja auttaa seuraamaan muutosta. Myös se, että aloitteet perustuu yhteisiin poliittisiin tavoitteisiin ja visioihin, tarjoaa niille laajan tuen ja se auttaa eri toimijoita perustelemaan päätöksiään niiden visioiden avulla. Riittävät taloudelliset resurssit on lopuksi myös oleellisia pitkäjänteisen työn ja muutoksen mahdollistamiseksi. Meidän tutkimus osoittaa, että kestävyysmurroksen ohjaamisessa ja sen vauhdittamisessa kannattaa keskittyä näiden tekijöiden vahvistamiseen. Tutkimuksen löydät muun muassa osoitteesta ecowelfare.fi/artikkeli.